se on sama. Joo, suuntaan kun sitä sitten otatte olla. Laitetaan samat tälle. Vuosiluvut oli. Siltä niin heti muuta kuin hommaan mukaan. Seuraava alkeiskurssi alkaa 390 tandemlyhtykursseja. Eli se on tää ROX. Kyllä se viime vuonna oli silloin, kun Paterparkki oli lähdössä, niin tekihän sanoja jatka ja ajoja. Kyllä minusta tämmöisen sarjan pitää jatkoa. Meidän emänän kanssa te mietittiin ja kyllä siellä ei olla vielä meille vapaita tunteja ja on vieläkin. Kyllä tämä tästä hyvin meni, mutta minulla on kyllä hyvin arvolaisia. Tiedotteena Jani ja sihteerinä tuo Jyrki ja sitten meidän naiset toimistolla, niin kyllä tästä hyvin tulee. Nyt jo näkee kyllä selvästi sen, että tässä on otetta, niin kuin on toki ollut Koskalallekin aikaisemminkin, mutta esimerkiksi nuo kotisivut on mahtavat ja tiedot päivitetään toisin kuin jossain muussa sarjossa suurin piirtein ajantasaisesti. Kari, kuinka paljon tällainen homma vaatii satsausta? Sitä on tuossa kilpailijoiden kanssa vähän mietitty, että on se aikamoinen ruvissa lähteä vetää. Miten kuvaa? On siinä niin paljon työtä, että viime syksynä ei ollut kuvitelmaa, miten paljon tätä työllistää, että jos nyt tällä tiedolla pitäisi päättää, niin voisi olla, että voisi olla, että jäätä saastaattia, mutta kyllä sitä ilokseen tekee. Tämä on vauhtia, sitten pakko painaa vähän pidemmän. Näin se on verran. Pitäisikö mun ottaa ne muiden hankat, millä on jo voitettu Suomessa? Tässä ei nyt auta mitkään vanhat hanskat. Vanhat hanskat on vanhoja hanskoja. Tää tikulla silmää, kun on vanhoja hanskoja. Niin, muistelen. Täytyy käydä oikein katsoa, että onko ne vireä. Joo, tervetuloa. Nyt on jo vanhoja. Täällä kaikki, jotka sinne tälle johtajille. Tämä mun harteilla on nyt näissä juntojen tekeminen ja se, että koko aivan formaattikin suunniteltiin täysin uuteen uskoon, eli se mitä oli viime vuonna, niin päätettiin, että tehdään jotain uutta, koska sarja on kuitenkin nyt silleen. Sarja on sama, mutta on uusi isäntä ja on sarjalla uusi nimi, niin mun mielestä piti tehdä TV-kin uudelleen saman tien ja niin paljon käsikirjoitettiin ja ohjattiin nyt ihan eri tavalla. Et toivottavasti saadaan hyvä ohjelma kaikille ja TV-ohjelman tekeminen on kuitenkin aina sitä, että toiselle kumarat ja toiselle vähän pyllistelet, eli et sä ikinä saa niitä tyytyväisiä. Ei siinä mitään, jokainen hallitsee oman hommansa, eli he hallitsevat tuolla. Kinnusen vauhtisuvun nuori rämäpää Jaro täällä tuumailee taivaalta. Toivotaanko tässä nyt Raaheen, niin vähän haetaanko jo onnea ja korkeimmilta voimilta? Kyllä tää ylemmältä on tullut käsky kyllä tähänkin hommaan. Okei, nyt ollaan Raahessa ajamassa Future Asfalti Rally Sprint-sarjan ensimmäistä osakilpailua ja kohta on startti, joko jännittää? Tietenkin, vähän se pitää jännittää, eihän se muuten mene ollenkaan. Niin just, aivan, että kakat on housussa ja muuta. Mites tänään tavoitepuoli, että kaksi kierrosta työnnetään ja missä tänään ollaan tuloslistalla? Kyllä tänään pitää olla ainakin tiimin kakkoskuskia nopeampi Harri Arolaa, että kyllä se pitäisi olla ainakin päätähtäimessä tänään. Okei, onko tähän mitään jotain niin kuin eväitä jo olemassa, että millä Harri jää tänään kakkoseksi? No, ei ole vielä julkaisukelpoisia juttuja kyllä, mutta kyllä on jotain pientä kätevää. Okei, no mutta me nähdään ne sitten tuosta Inkaarista kisan jälkeen. Näin se menee. Onnea matkaa. Kiitos. Thank you.
No niin, arvoisa yleisö, hyvät naiset, hyvät herrat, on aika aloittaa pikkuhiljaa hommat, eli etuautohan sieltä jo lähtee. Uskon, että yritystä on ja kyllä mennään varmasti kovaa. Auto toimii muuten kuitenkin hyvin. Joo, kyllä se ihan hyvin menee. Ei siinä muuta, että pitäisi olla riippumatta, mutta pitäisi olla mielestäni. Ja mieshän taas tunnetusti kyllä on kunnossa. No ei mitään, ensi viikon loppuna Nurmijärvelle, eli onko nyt mitään tarkoitusta tehdä autolle vai lähdetkö ihan tuosta vaan sitten pienen vuolon jälkeen? No niin, Harri Tikkinen, ensimmäisen kierroksen jälkeen junnujen kakkospaikkaa pidetään, 4 sekuntia on kärkeen. Millä eväällä tuo Kinnunen saadaan kiinni? Auton vaihto vähän nykyaikaisempaa, että tällä vanhalla ei kyllä veikkaa, että ei saa kiinni. Niin, eli auton vika täysin? Kyllä, mä uskon näin, että mä en sillä lujempaa pääse tuolla vehkeellä. Okei, no mutta kuitenkin toiselle kierrokselle, niin kai sen lähdetään yrittämään kuitenkin vielä jotain. No jos sitä pari kolmesekkaakin saadaan pois, niin olisi ihan jees. Okei. Mitäs tämmönen Audi muuten? Sulla on kuvan kaunis Audi täällä, niin mitäs tuo asfaltille sopii? Et sorallahan me on totuttu näkemään, että siellä se kulkee aika hyvin, mutta mitäs asfaltille? No asfaltille se ei oikeastaan niinku käy yhtään. Et kyllä sillä on aina mutkissa joku pyörä ylällä, että kyllä kai se nopeiten menisi sillä, kun ne olisi kaikki tassut maassa. No, mutta toisella kierroksella vielä yritetään. Yritetään, ilman muuta.
Ihan viimeisille metreille saakka ja päivän kolmonen Harri Arola. Se oli vähän veitsi kurpulla viimeiselle kierrokselle. Joo, kyllä joutui yrittää ja kolmanneksi päästiin. Päivän kakkoseksi ajoi tänään Tomi Hallia ja se oli vähän sellainen piukka paikka. Ensimmäinen kierros meni lähtö aivan pieleen ja Suomessa ei oikeastaan ollenkaan. Toiselle kierrokselle lähdettiin varmaan kovissa tunnelmissa. Tapana nähtiin loppuhuipennus, kuin viimeinen auto lähti reitille. Niin myös tänä vuonna Antti Niemi, onneksi olkoon hienosta voitosta jälleen. No, kiitoksia. Kyllä nyt tuntuu tosi hyvä, että kotiin pääsee pystyy näyttämään vauhtia. Mistä tuo vauhti aina tulee tänne Raahepäivälle? Raikuvat aplodit. Minusta he järjestivät meille erittäin näyttävän huipentuman tähän kisaan. Ensimmäinen. No niin, Antti saa sitten samppani ja kasteen siinä saman tien. Yrittäkää. No,